No niin, tää on se part nelonen siitä Mönkkärin rassasvideosta. Kello on tosissaan kello on kohta 9. Joo. Ennen kuin me oltiin siellä kauppojen jossa, niin mä ostin sieltä pinnapillejä. Spreimaali ja mä spreimaalasin tuon mustaksi ja sitten mä ostin mustaa, että mä maalaan ton tänään ton katteen. Tosissaan niin, viime videossahan jo tuli se selväksi, että tohon ei tarvitse tehdä konerempaa. Tänään kun iskä nousee ylös, tai kun se on nukkumassa, niin sitten kun se herää ja on juonut aamukahvin, niin sitten varmaan tullaan pistää toi kondikseen. Ja niin. Eli tässä videossa aika paljon spreimaalataan. Joo. Mä oon laittanut noita pinnapillejä kyllä. Ja tosissaan nyt ei tuu. Nyt mä en kuvaa, koska mulla on puhelin tässä laturissa, kun ei ollut yö aikana puhelin laturissa, niin pullataan kohta. Nyt maalataan tää, vielä tää toinen puoli. Noin, ihan kohta laitettu. Sieltä puuttuu vielä 4. Sitten mennään takarenkoiseen. Käydään itse asiassa katsoa, onko tää putki kuivunut. Onhan tää kuivunut. Pitkä urakan jälkeen se on valmis. Ei kun niin, vielä takana. Nyt on ihan kohta takaatakin pissetty ja voisi alkaa kohta maalaamaan. Putki on maalattu. Tuo on vaan vettä. Kyllä tästä nyt ihan hieno tuli. Oi että. Kaikki on laitettu paikuille. Leikkasin vahingossa 3 ekstraa, mutta pistetään nyt tuohon. Sitten iskä kans halus, että se senkin montaa pistetään näytä, niin vois siihen nyt pari laittaa. Iskällekin noin väli on pitkät tois mopoa. Missä ne sakset nyt on? Täällä! Iskänkin mopusta jää tommosia paloja tonne. No niin, mennään antaa iskälle yllätys. Mä annan sille näin paljon niitä, koska se sanoi, että se haluaa pistää omaakin hontaa. No niin, nyt on saatu noinko molemmat ja sitten mä kohta alan tuolla karhupaperilla vielä hioa tota ja siellä on nyt kaasari paikallaan. Ja joo. En tiedä. Sitten kun on spreimaalla toi ja se on kuivunut, niin voisi alkaa koko pikkuhiljaa tuota mönkiä. Se oli sen verran hyvä juttu, että se oli oikeasti hyvä juttu se, että ei tarvinnut katea jotain koneerempaa, koska se olisi ärsyttänyt aika paljon. Niin. Sitten on vähän pesty ja sitten aletaan spreimaalaamaan ja niin. Sitten tästä tulee musta ja antaa sen kuivua ja sitten voisi alkaa pikkuhiljaa kokoamaan tästä. Mikä? No niin. Maalataan tää. Ei siinä mennyt muuta kuin 4 päivää. Oi että se tuntuu hyvältä! Nyt on kyllä hullu!
video alkaa olla tässä ja lähdetään tuonne. Se selviää seuraavassa videossa. Moro!